kun sais syödä vehnästä niin paljon kuin haluaisi. Näin mietti kangasniemeläisen kyläsuutarin poika Aatu Toivakka. Hän syntyi vuonna 1893, jolloin koulunkäynti ei ollut torpanpojalle itsestään selvää, ja monissa taloissakin sitä pidettiin herrojen hupsutuksena. Vaikka kirkonkylään oli matkaa toistakymmentä kilometriä, Aatu halusi kouluun. Unelma kohti parempaa toimeentuloa alkoi toteutua, kun Aatu pääsi 15-vuotiaana 4 vuodeksi puotipojaksi Viktor Topeliuksen kauppaan Kangasniemen kirkolle. Seuraavaksi hän siirtyi Mikkeliin kauppaneuvos David Pulkkisen vähittäis- ja tukkuliikkeen palvelukseen. Pulkkinen oli oman aikansa huomattavimpia liikemiehiä Mikkelissä. Oman kaupan perustaminen koitti, kun kokemusta kaupanteosta oli jo liki 10 vuotta. Aatu Toivakka osti vuonna 1923 kauppias E. Muinoselta Kirkkokatu 8 sijainneen sekatavarakaupan varastoineen. Ensimmäisen pienen kaupan valikoima oli laaja kuin tavaratalon. Kaupan oli jalkineita, vaatteita, kangas- ja lasitavaraa sekä tarvikkeita eläimille. Tärkeässä osassa olivat maalaisten myyntiin tuomat elintarvikkeet. Jauhoille ja ryyneille oli omat laarinsa, sokerille ja kahville laatikkonsa. Suurin osa asiakkaistakin oli maaseudun asukkaita. Heitä varten kaupan pihassa olivat hevospuomit. Kirkkokadun myymälän käytyä ahtaaksi toimintaa jatkettiin Porassalmikatu 21 vuonna 1930. Kun kaupan pinta-ala moninkertaistui, tuotteille saatiin runsaasti lisätilaa. Kaupankäynti loppui loppiaisaattona 5. tammikuuta vuonna 1940, kun päämajakaupunki Mikkeliä pommitettiin taukoamatta lähes 2 tunnin ajan. Aatu Toivakankin kiinteistö sai osuman ja vaurioitui pahoin. Pihalla olleet varastot paloivat maan tasalle. Aatu kantoi koko iltapäivän ja illan tavaroita turvaan torille, missä niitä oli vartioitava kovassa pakkasessa koko yön. Silti paljon tavaraa hävisi. Aatun puoliso Mandi ei osallistunut liiketoimintaan, vaan kantoi vastuun 6-henkisen perheen arjesta. Talvisodan aikana hän oli muuttanut 2 pienimmän lapsen, Matin ja Anjan kanssa Hiirolaan. Ja näin Matti kertoo. Äiti oli lähtenyt aamupäivällä käymään junalla kaupungissa. Pommitukset alkoivat äidin kaupungissa ollessa. Niiden kova ääni pelotti meitä ja menimme pöydän alle piiloon odottamaan äitiä, joka tuli vasta tuntien päästä. Juna oli pysäytetty pommitusten alkaessa ja matkustajat oli käsketty lumihankeen odottamaan. Mikkelissä tuhoutui 10 rakennuksia ja kuolonuhreja oli lähes 30. Kauhunpäivästä toivuttuaan Aatu Toivakka teki liikkeeseen kiireellisimmät korjaukset ja aloitti kaupanteon uusissa olosuhteissa. –1950-luvun lopulla Suomessa oli voimakas jälleenrakentamisen aika. Myös Toivakan myymälöiden lukumäärä kasvoi. Parhaimmillaan myymälöitä oli 7 eri puolella kaupunkia. Ja kun itsepalvelumyymälöiden aika koitti 1960-luvun alussa, Toivakka oli Mikkelissä ensimmäisten joukossa. Uusi sukupolvi nousi yrityksen johtoon, kun ekonomi Matti Toivakka nimitettiin ensin perheyhtiön kaupalliseksi johtajaksi vuonna 1957 ja 6 vuotta myöhemmin toimitusjohtajaksi. Matin sisko Anja opiskeli veljensä tavoin kauppatieteitä ja siirtyi valmistuttuaan perheyhtiön palvelukseen. Hän työskenteli yrityksen konttoripäällikkönä koko työuransa ajan. Työssään tarkkana, mutta luonteeltaan lempeänä, Anja tasoitti veljensä miehistä johtamistyyliä. Matin työuran alkuaikoina sattui vuoden 1956 yleislakko, jonka piiriin kuuluivat kaikki SAK-laiset. Kaupan väellä ei ollut omaa liittoa, mutta lakko vaikutti kaupantekoon, koska tavaraa sai varastoista vain niin kauan kuin sitä siellä riitti. Ja näin Matti kertoo. Lihaa ja makkaraa oli vaikea saada.
Onneksemme olimme ostaneet makkaraa alusta pitäen Kymen-makkaran tehtaalta, jota pyöritettiin lakon aikana perheen voimin. Sovimme yrittäjän kanssa, että hän tekee meille valmiiksi satsin, jonka itse haemme. Ulkopuolisia apuja ei voinut pyytää, joten haimme tavaraa lankoni Erkin kanssa lähes joka yö Kouvolasta. Erkillä oli jopa pistooli mukana siltä varalta, että lakkovahtien kanssa syntyisi kahnausta. Onneksi pistoolia ei koskaan tarvittu. Reissuun meni automatkoineen 5 tuntia ja teimme sen lähes joka yö. Maakunnan suurin valintamyymälä avattiin vuonna 1967. Siinä oli neliöitä peräti 220 ja sille annettiinkin nimi Suurvalinta. Sen alakerrassa toimi tilauskeskus, joka huolehti ostosten kotiin kuljetuksesta. Kuljetuksia varten hankittiin 3 autoa ja tavaroita toimitettiin myös mopolla. Tapani Manninen kertoo. Ensimmäisiä työtehtäviä oli kuljettaa mopolla asiakkaiden ostokset perille. Töitä riitti kyllä aamusta iltaan ja varsinkin talvisit. Kyyti oli kylmä, peräkärryn kanssa kun ajeli pitkin kaupunkia. Siihen aikaan tuo kotikuljetus oli kyllä suosittua ja oppi siinä samalla tuntemaan Mikkelin aateliston. Joulualla tienasi tosi hyvin, kun ajoin noita ruokatilauksia asiakkaille. Silloin ajettiin koko päivä ja joulualuspäivinä saattoi tienata yhtä paljon kuin monena tavallisena kuukautena. Myöhemmin Tapani Manninen siirtyi myymälän hoitajaksi Porossalmekatu 24 perustettuun supermarket-myymälään. Myymälän suunnitteli Keskolta Toivakan palvelukseen siirtynyt Seppo Rautio, joka myöhemmin vastasi myymälämarkkinoinnista. Ja silloin pakattiin kaikki itse, että ei ollut tehdaspakkauksia ollut lihassa eikä makkaroissa eikä hedelmätkin pussitettiin ja pakattiin. Ja sitten hedelmäpaakat tuli sitten ensimmäisenä. Että karjakunnan varasto oli siinä tien toisella puolella, niin sitä aina kantoivat meille sijapossu puolikkaa olkapäällä. Että siitä sitä sitten tehtiin aina tiskiä tavarata. Porossalmenkatu 24 myymälässä aloitti uransa myös Markku Paksu. 70-luvun alkupuoli, oliko se 73, tuli erittäin lämmä. Silloin ei ollut maassa luntakaan ja lämpöasteita yli 10 kuitenkin. Ja meillä oli siellä Porossalmenkatu 24 niin pienet tilat, kun ei sitä tullut kaupaksi varsinaisesti varmaan suunniteltukaan, niin kinkut piti laittaa sinne ulkovarastoon ja nehän otettiin sinne silloin pakkasen aikaa. Ja jouluviikolla, kun ne alkoivat kaikki sulaa, niin kyllä meillä melkoinen paniikki syntyi siinä sitten, että miten ne saadaan jäähdytettyä ja niitä hissattiin yöksi sinne jäähdyttämöön ja sitten päivällä taas siihen ulkovarastoon ja siinä oli melkoinen show. Ja sitten niitä jäi tietysti jonkun verran myymättä, niin varmaan suolasimme niitä uudestaan ja muistan kyllä, että oli haasteellinen joulu. Meillä oli silloin Maaherrakatu 7, sillä kellarikerroksessa on semmoinen yksi huone, että siellä tehtiin kaikki ikkunamainokset ja pienet halsterimainokset ja kaikki käsityönä ja joka myymälään. Ja että se ikkunamainonta oli samanlainen joka paikassa, että siitä lähdettiin, että ei ole mitään töherryksiä, että ne oli hyvin tehtyjä kaikkia. Ei siihen aikaan ollut lounaspaikkoja eikä muuta, niin poliisit kävi aina ruokatunnilla hakemassa ja monet työmiehet siinä broilereita me pääsääntöisesti ja pahtokylkeä grillattiin. Ja sitten tulee kyllä hauska tapaus, kun silloin ne terveystarkastaja nimeltä mainitsematon, niin ei hän ollut mikään korruptiotaipuvainen, mutta tyyli oli se, että kun hän tuli terveystarkastukselle meille kauppaan, niin hän sanoi, että joo, no niin, että täytyisi tämä terveystarkastus suorittaa, mutta hän tuli 11 aikaa, koska tiesi, että silloin pahtokylki on valmista, niin hän sanoi, että mutta oliko teillä sitä pahtokylkeä jo valmiina siinä, että voisi tietysti maistaa, että onko se kypsää. No minä leikkasin sitten jo opin siihen, että viipaleet hänelle siitä ja hän maiskutteli, niin se on hyvä, että joo, kyllä tämä terveystarkastus on nyt tässä tehty. Että.
K-ryhmässä oivallettiin 1960-luvun lopulla, että asiakkaat halusivat ostaa elintarvikkeiden lisäksi muutkin tuotteet saman katon alta. Syntyi ajatus halli- ja market-myymälöistä. Matti Toivakan johdolla alettiin etsiä A. Toivakka Oy:lle sopivaa kauppapaikkaa Mikkelin keskustasta. Ja uuden ajan hallimyymälä Maxi Matti aukaisi ovensa niin sanotussa Jaman kulmassa toukokuussa 1975. Näin alkoi A. Toivakka Oy pitkän tauon jälkeen myydä jälleen tekstiilejä ja kodintarvikkeita, ja Maxista tuli nopeasti suosittu ja menestyvä tavaratalo. Maxia laajennettiin useaan otteeseen, ja vuonna 1987 tehdyn viimeisen laajennuksen jälkeen tilaa oli jo yli 3000 neliötä. Tavaratalopäällikkönä Maximatissa toimi alun pitäen Tapani Manninen. Maximatti osoittautui menestykseksi. Moni muistaa myös myymälään hankitun pehmiskoneen, josta Matti kertoo näin. Kaupungin ensimmäinen iso myymälä käynnistyi hyvin. Yksi tuottavimmista ideoista oli konditoriapisteeseen hankittu pehmiskone. Se osoittautui menestykseksi. Ja yhtenä vuonna sen tuotto oli jopa parempi kuin Etelä-Savo Säästöpankin vuositulos. Pankinjohtaja Kalevi Kauniskangas pääsi kuitenkin muutaman pankille hyvän vuoden jälkeen yhtiökokouksissaan kuittaamaan, että nyt ei Matti Toivakan pehmiskone enää pärjää pankin tulokselle. 1986 Mikkelissä tapahtui tämä Jakomäestä alkanut pamaus. Kuulin aamulla rysäyksen kotona ja luulin, että mies tuli töistä, mutta sitten kun et kuulunutkaan sisälle, tuli vasta vähän ajan päästä ja sitten kertoi, mitä oli tapahtunut. Ja läksin polkupyörällä töihin aamuksi ja sitten kun tuli Nurskin kulmalle, niin siinä ei enää sitten päässytkään eteenpäin, että se oli kaikki jo suljettu ja rahoja oli siellä täällä. Osa palaneita ja osa vähän paremman kuntoisia ja ihmiset keräili niitä, jotkut sieltä yrittivät hakea, vaikka olihan siellä vartiot, mutta ei ne aina kaikkia tietysti huomanneet, että sitten jopa tarjosivat niitä kassalla maksuksi ja vielä sanovat sitten, että kelpaako tämä nyt vähän kun tämä on palannut, niin sanottiin, että ei me oteta niitä vastaan, että viekää ne poliisilaitokselle. Että kyllähän se oli silloin sitten vieläkin monien vuosien jälkeen asiakkaat tuli sitten kun tuli turisteja ja muuta niin katsomaan ja kysymään, että missä se räjäys on. Niin sitten vaan neuvottiin, että tuossa se on seuraavassa korttelissa, että siellä näkyvät jäljet vielä. Toivakalla kaikilla myymälöillä ja Maximatilla on yhteinen tämmöinen Toivakan jämäkät, tämmöinen henkilökuntakerho. Meillä oli saunailtoja ja oli naamiaisia ja siellä sitten pidettiin hauskaa. Käytiin teatterimatkoilla Helsingissä, Lahdessa. Sitten oltiin mukana tässä mestarimyyjä loppukilpailuissa, että oltiin kerran Rovaniemellä silloin Kyllikki Muttilainen mestarimyyjäkassaksi tuli siellä ja meillä oli oikein hauska reisu siellä Pohjanhovissa ja siellä oli myös kilpailut sitten siellä. Että. Matin puoliso Irma oli perheyrityksen naisista toinen, joka työskenteli täyspäiväisesti perheyrityksessä. Hän siirtyi perheyhtiön palvelukseen vuonna 1983, työskenneltyään sitä ennen pitkään kulttuuri- ja opetusalalla. Perheyrityksessä hän toimi eläkeikänsä asti eri tehtävissä, kuten tekstiiliosaston sisäänostajana ja yrityksen henkilökuntalehden toimittajana. Vuonna 1989 Kesko muokkasi myymälästrategiansa. Sen seurauksena Maximatti liitettiin CM-tavarataloketjuun. Maxi kipusi nopeasti kauppiasomisteisten CM-tavaratalojen kärkeen ja oli vuonna 1992 ketjun ykkönen 135 miljoonan markan myynnillään. Perheyritys oli siinä vaiheessa jo 60-70-luvulla kuitenkin jo 10 vuosia vanha, niin olin perheen vanhin poika, niin tietynlaista painetta myöskin ehkä tai semmoista toivomuksia isältä tuli, että olisi hienoa, jos joku jatkaisi sitten tätä aikanaan ja siinä mielessä se oli niin kuin semmoinen vaihtoehto koko ajan omalle tulevaisuudelle, että on mahdollisuus tulla jatkamaan perheyritystä ja siinä mielessä se itu jäi elämään. Meitä ei ensinnäkään oltu kasvatettu kaupan takahuoneessa. Kotona meillä oli aika kiva
ilmapiiri kuitenkin sillä lailla, että vaikka isä oli yrittäjä, teki pitkää päivää, piti 3 viikon kesäloman viikossa, joka oli perheen slogan, jolla aina naurettiin, että missään muussa perheessä ei voi tällaista tapahtua. Sekään ei ihan pidä paikkaansa, kyllä isä oli hyvin perhekeskeinen myöskin. Mutta sitten, että äiti oli opettaja ja humanisti, niin se toi kyllä sellaisen niin kuin, kovan yrittämisen rinnalle aika sellaisen terveen ilmapiirin sinne kotiin sitten. Keskustan tavaratalon kehittämisen ohessa suunniteltiin kauppapaikkaa keskustan ulkopuolelle. Mikkelin kaupunki järjesti suunnittelukilpailun Tuppuralan liikekeskuksen toteuttamiseksi, ja siihen haettiin 2 market-tyyppistä myymälää. Kilpailun voitti silloisen Tukon ehdotus, ja A. Toivakka Oyn kilpailutyö Katiska tuli toiseksi. Myöhemmin Tuko vetäytyi projektista, ja kumppaniksi tuli osuuskauppa Suur-Savo. Moninaisten vaiheiden jälkeen aluetta päästiin rakentamaan vuonna 1993, ja Kraanin kaupat avattiin asiakkaille marraskuun 2. päivänä. Vuosi ennen Kraanin kaupan avausta perheyrityksessä tehtiin sukupolven vaihdos. Vetovastuu siirtyi Matin pojille, Jukka ja Heikki Toivakalle sekä heidän vaimoilleen. K-City Market Toivakan kauppiaina aloittivat Jukka ja Lenita Toivakka. Isän kanssa käytiin koko mun opiskeluajan ja myöskin sitten kun olin valmistunut kauppakorkeakoulusta, niin keskusteluja siitä, että mihin suuntaan perheyritystä Mikkelissä pitäisi kehittää. Ja Kraanin Automarket-hanke tuli sitten 80-luvun loppupuolella ajankohtaiseksi ja siinä yhteydessä isä totesi, että hän ei sitä hanketta enää jaksa vetää, että jos mulla on kiinnostusta tulla toteuttamaan sitä, niin silloin Toivakka-yhtiöt on mukana siellä toteuttamassa sitä ja se oli oikeastaan se viimeinen silaus sitten mun päätökselle, että kun varmistui, että me päästään toteuttamaan Kraanille uuden ajan automarkettia, niin siinä vaiheessa sitten käytiin lopulliset keskustelut, työpaikkakeskustelut isän kanssa, että olisinko minä oikea henkilö sitten sinne tulemaan jatkamaan perheyritystä ja vetämään Kraanin Automarket-hankkeen sitten eteenpäin. Automarketin osalta tuli useamman vuoden viive ympäristöministeriön määräyksien ja taisi olla joku kansalaisvalituskin siinä. Eli tavallaan Automarket-hanke pysähtyi muutamaksi vuodeksi ja se saattoi olla ihan hyväkin asia. Mulla oli sitten paremmin aikaa keskittyä tutustumaan perheyrityksen sen hetkiseen tilaan ja myöskin vähän modernisoimaan ja uudistamaan olemassa olevia kauppoja, Tavaratalo Maksimattia ja meidän lähikauppoja. Ja siinä tehtiinkin sitten parin vuoden aikana isot remontit sekä tavaratalossa. Se modernisoitiin kalusteiden osalta ja palvelulinjastojen osalta ja pienet lähikaupat muutettiin itsepalveluperiaatteella toimiviksi, että siinä tehtiin semmoinen kaupan rakennemuutos jo ennen Automarket-aikaa Mikkelissä ja se oli iso muutos niin kuin sisäisesti yrityksen sisällä ja ehkä niin kuin se aika oli semmoista isä-poikasuhteessa myöskin semmoista tietyllä lailla haasteellista aikaa, että siinä tuli joitakin näkemyseroja kyllä, että miten asioita hoidetaan ja mihin suuntaan niitä pitäisi viedä, mutta sitten pikkuhiljaa ehkä isä alkoi luottamaan. Heikki ja Anu Toivakka siirtyivät Supermarket Maximatin kauppiaiksi. Perheyritykseen töihin tuleminen tarkoitti minun ja tietysti myöskin veljeni kohdalla sitä, että me tultiin yritykseen, jossa me jouduttiin tekemään töitä enemmän tai vähemmän yhdessä. Eli tällainen järjestely alussa, että meillä oli 25% ristiomistus niissä, jolla pyrittiin takaamaan siihen, että kilpaillaan muita vastaan eikä keskenemme. Varmaan hieno ajatus ja jos tekisin sen päätöksen uudestaan, niin tehtäisiin varmaan samanlainen päätös. Mutta se mikä oli oikeastaan hienoa, niin todettiin, että ei tällaista tarvetta ole, koska se pelkkä ihan normikilpailuasetelmakin johti sit siihen, että ei ollut niinku tarvetta kilpailla toisiaan vastaan, oli ihan riittävästi näitä muita kilpailijoita. Me itse asiassa purettiin se sitten suht pian vielä siitä ja molemmat totesivat vaan sen, että hei, no problem. No silloin kun me sitten päädyttiin siihen, että me muutetaan tänne Mikkeliin, niin ei ollut oikeastaan, oli ajatus, että joo, kyllä mä saan täältä töitä,
Mutta ei se ollut mitenkään niin kuin sellainen satavarma, ainakaan mun mielissä, että mä tuun siihen ruokakauppaan töihin Maksimattiin. Mutta aina oli joku paikka, mitä piti mennä tekemään, ja sitten kun me se kauppiasura aloitettiin, niin siellä mä kuljin osaavien ihmisten rinnalla ja he opetti mulle niitä töitä ja siitä se vaan lähti. Perheyrittäjyyden suola on tietysti se, että jos pystyy ja saa tehdä töitä oman puolison kanssa yhdessä, ja meillä oli erittäin hyvä työnjako vaimoni Lenitan kanssa City Market-aikana, ja Lenita vastasi meidän käyttötavarakaupasta ja henkilöstöpuolesta, ja mulla oli sitten kokonaisuuden hallinta ja ehkä numeroiden hallinta ja elintarvikepuolen johtaminen, ja kyllä täytyy sanoa, että niin kuin K-ryhmässä usein on, että kauppiaana toimii pariskunta, ja se on äärimmäinen vahvuus kyllä, että molemmat on mukana siinä ja tietää missä mennään, ja siinä on vaan osattava myöskin sitten irrottaa sitä arkea, että se kotonaolo ei voi olla pelkkää työntekoa tai työhuolista puhumista. No mä ihan hirveästi pyysin, että mä pääsisin töihin. Muistan, että juttelin siitä Matti Toivakan kanssakin, että mä niin kauheasti haluaisin päästä tekemään jotain töitä, kun itsekin olin jo valmistunut kauppatieteiden maisteriksi ja sormet syyhys päästä sitten vähän niin kuin osaamistaan testaamaan. Ja, mä aloitin jonkun verran siellä käyttötavarapuolella, eli olin mukana siellä jossakin esimerkiksi siellä tekstiiliosaston tietyissä asioissa, rupesin järjestelemään markkinointia. Siihen aikaan K-ryhmässä tehtiin tällaisia videokuvauksia, jotka oli semmoisia kaupan sisäisiä mainoskuvia, niin mä tein niitä. Eli tein tämmöisiä käsikirjoituksia ja sitten me kuvattiin siellä aina niiden kuvaajien kanssa ajankohtaisista niin kuin markkinointiteemoista semmoisia pätkiä ja se oli kauhean hauskaa. No sitten oli tietenkin kaiken näköistä, mitä silloin ruvettiin varmaan Irman jalanjäljiltä. Rupesin tekemään näitä muotinäytöksiä, jotka siihen aikaan oli todella suosittuja Mikkelissä toimivan kauppakorkean kanssa. Ja sitten tietenkin mulle sujahti se Puhvetti, joka siihen aikaan parhaimmillaan myi 700 lounasannosta päivässä heinäkuussa. Kuitenkin lapsille kyllähän se kauppa oli niin kuin, se oli äidin ja isän työpaikka. Ei me koskaan puhuttu, että me omistetaan tämä tai tälle. Että ei sillä ollut niinku sellaista merkitystä. Että kyllä ne muutaman kerran oli siellä jotain superpäivien viirejä meidän kanssa sunnuntai-iltana virittelemässä, kun ei ollut muuta mahdollisuutta. Mutta he eivät ole kyllä banaanilaatikossa kasvaneet siellä takahuoneessa. Että heillä on ollut päiväkoti, heidän työpaikka ja meidän työpaikka oli kauppa. Sellaisia yksittäisiä hauskoja hetkiä ehkä liittyy siihen esimerkiksi tällaisen, kun oli Maksimatin 20-vuotispäivät vuonna 1995. Me ei oltu siis kauppiana kuin vähän reilu puoli vuotta. Ja mä sitten sain päähän, että pitäisikö meidän napata jotakin sieltä alkuperäistä avajaisista. Menin Länsi-Savon arkistoon ja tutkin, että mitähän me ollaan myyty silloin 20 vuotta sitten. Ja niin älytön juttu sattui, että me löydettiin 4 tuotetta, jotka pystyttiin niin kuin aikamoisen niin kuin tavaratoimittaja hinnoitteluavun kanssa myymään samalla hinnalla kuin 20 vuotta aikaisemmin. En muista kaikkia tuotteita, mutta yksi oli muistaakseni sunnuntai vehnäjauho, yksi oli sininen lenkki ja yksi olisiko ollut porsaakylki. Hinnat oli sitten sellaisia, että oli niin kuin varsinainen hulivilipäivä. Tavaratkin taas kaikki riittää ja joka on tuollaisessa kohdassa niin kuin ei ole hirveän helppo homma. Mutta meillä oli pieni sellainen virhe tapahtui henkilökunnan mitoituksesta, että sitä porsaakylkeä, kun rupesi menemään illalla sitten yhtäkkiä enemmän tavaraa riitti kyllä. Se piti siis luusahalla palotella ja sen jälkeen pakata ja sitten siinä illalla, kun sitä siinä luusahalla sahasi ja alkoi olla sentin kerrostossa kenkien päällä, niin mietin, että olikohan tämä nyt sitten sen korkeakouluopiskelun värtti, että tässä mä ilta myöhään väädän luusahalla porsaakylkeä myyntiin, mutta se kuuluu yrittäjähommiin. K-ryhmä alkoi aktivoitua ympäristöasioissa 1990-luvun alussa. Ja Toivakan kaupat olivat ensimmäisten K-kauppojen joukossa, jotka alkoivat edistää ympäristöasioita ja vastuullisuutta kaupan arjessa. Mikkelin City Market palkittiin vuonna 1996 vuoden ympäristökauppana, ja kaupalle myönnettiin K-ryhmän ensimmäinen ympäristökauppadiplomi.
Mun mielestä se, että me sitä tehtiin, niin ensinnäkin valtavan suuri kiitos meidän henkilökunnalle, koska ne innostu siihen. Että sehän oli, heiltä vaati ehkä uusia työtapoja, asioiden uudelleen ajattelua, tietoa, niin siellä oli siis oikeasti todella innostunut henkilökunta sitä asiaa toteuttamassa. Että eihän se paperilla toteudu, vaan se täytyy toteutua siellä kaupan arjessa. Ja kyllä se ihan siitä lähti liikkeelle. Kun tultiin sitten 2000-luvun puolelle ja itsellä alkoi lähestyä 40 vuoden virstapylväs ja siihen liittyvät henkiset kasvukivut, niin tietysti rupesi miettimään myöskin sitä, että onko tämä kauppiaanaolo kuitenkin se loppuelämän työ vai voisiko tässä tehdä tai pitäisikö tässä tehdä jotain muuta. Ja samoihin aikoihin olin Keskon hallituksessa vaativassa luottamustehtävässä ja Keskossa tehtiin isoja ratkaisuja ketjutoiminnan uudistamiseksi ja siihen liittyi myöskin semmoinen piirre, että Kesko halusi käyttötavarakaupan kaikissa Citymarketeissa myöskin omaan hallintaansa ja se tietysti koski meitä myös ja kun tämä päätös tuli ja sitten nämä omat ajatukset siitä, että elämässä voisi olla jotain muutakin kuin halpakaupan pyörittäminen Mikkelissä ja Lenita oli lähtenyt samaan aikaan politiikkaan, ensiksi kunnallispolitiikkaan, niin 2004 aikana sitten kypsy päätös, että taidetaan panna pillit pussiin tämän K-kauppiashomman kanssa ja lähteä tekemään sitten jotain muuta. Samoihin aikoihin Anu ja Heikki Toivakka luopuivat kauppiastoiminnasta, ja näin Toivakka-yhtiöt siirtyi vähitellen rakentamis- ja kiinteistösijoitusliiketoimintaan. Perheyritykseen oli vuosien varrella kertynyt jonkin verran kiinteistöomaisuutta, ja veljesten mielissä syntyi ajatus kehittää ja jalostaa sitä. Hyviä sattumiakin osui matkan varrelle, ja ajatus kauppakeskuksen rakentamisesta Mikkeliin lähti vauhtiin 2000-luvun puolivälin paikkeilla. Kauppakeskus Akseli valmistui vuonna 2009, ja sen myötä Mikkeliin saatiin 12 000 neliötä erikoistavarakauppabrändeille. Toivakka-yhtiöt löysi rakentamiseen kumppanin paikallisesta rakennusyrityksestä, jonka se tällä hetkellä omistaa 100%. 2010-luvun puolivälin mennessä Itä-Suomeen oli luotu menestyvä rakennusliike, jonka kasvua vahvistettiin laajentumalla myös pääkaupunkiseudulle. Akselikin liittyy tietyllä tavalla sellaisia sattumia, jotka on niin kuin käynnistäneet niitä ajatuksia, että mitä joskus jatkossa tehdään. Ja Akselin tämä liittyy sellaiseen tarinaan, että vielä oltiin siihen aikaan kauppiaita ja puhelin soi ja siellä ääni sitten sanoi, että onko tämä kauppias Toivakka puhelimessa ja mä sanoin, että on, että joo, että täällä on Reino Laakkonen, että hän haluaisi tavata sua. Eli Laakkosen kauppias sun sukupolven vanhempi veljes ja minä menen sitten Reinoa tapaamaan sinne ja hän sitten kertoo, että he on nyt ostaneet tämän puolen korttelista, että hän halusi tavata korttelin muut omistajat, että he näkee, että tässä jos jollain aikavälillä täällä pitää jotain tässä kaupungissa tehdä, niin he on sitten valmiita olemaan mukana siinä. Löytyi tällainen tuttu yrittäjä Liukkosen Juhani, joka omisti rakennusliikkeen J.A. Rakentajat ja hän sanoi, että hän on vähän niin kuin kuullut, että te saattaisitte tarvita rakennusliikettä tässä näin. Ja hän sitten sanoi, että hänellä on vähän se ajatus, että hän haluaisi rakentaa tällaisen niin kuin eläkkeelle pääsemisprojektin tässä. Eli hän haluaisi tietyt muutamat vuodet vielä tehdä rakennusliiketoimintaa, mutta sitten jäädä pois tästä toiminnasta. Ja niin me päädyttiin sitten laittamaan hynttyyt yhteen. Hän jäi omistamaan 50% sitä olemassa olevaa rakennusliikettä ja meille tuli toinen 50% ja päätettiin, että sillä me tehdään sitten tämä kauppakeskusprojekti. Tokihan siellä tehtiin niin kuin muutakin rakentamista siihen aikaan. Me voidaan kyllä Heikin kanssa olla erittäin ylpeitä, että Toivakka-yhtiöt on ollut mukana luomassa Mikkeliin keskustasta semmoista, että se on palkittu parhaana kaupunkikeskustana. Akseli on palkittu vuoden kauppakeskuksena ja asiakasmäärät on olleet vuodesta toiseen erittäin hyviä ja Akseli on ottanut paikkansa Mikkelin olohuoneena, keskustan olohuoneena ja suosittuna sekä ostos- että oleskelupaikkana kahviloineen ja kauppoineen ja tänä päivänä taidemuseo, keilahalli ja teatteriravintola, monimuotoista toimintaa tuotu siihen aivan
kaupungin ytimeen ja siitä mä oon kyllä erittäin ylpeä. Akseli kauppakeskus on akseli, mutta sitten se on niin kuin tietyllä tavalla se yksi sormenjälki, joka meistä jää tähän kaupunkiin. Siitä tavallaan lähtee sellainen akseli tänne vanhojen viljasiilojen kohdalle, jossa me nyt istutaan ja sitä kun katsoo, niin siinä on meidän sormenjälkeen akseli kauppakeskuksessa, Toriparkissa siltä osin, että on ollut tehty vahva työ sen taustalla ja meidän rakennusyhtiö on rakentanut sen. Ja sitten seuraavaa kortteliin me ollaan rakennettu 3 kerrostaloa ja siihen viereen 2 kerrostaloa ja nämä muodostaa tällaisen torin läpikulkevan akselin. Niin jos katsoo viimeistä 15 vuotta, niin aika vahva sormenjälki jätetty tähän kaupunkiin, joka varmaan sitten tulee säilymään tässä vuosikymmeniä. Tämä rakentamisen matematiikkahan menee niin, että jos sulla on kasvava paikkakunta, niin siellä rakennetaan suhteessa siihen ihmismäärään 2 kertaa niin paljon kuin saa paikkakunnalle, joka ei kasva. Ja pääkaupunkiseutu kasvaa, se tarkoittaa siitä, että koko Suomen rakentamisesta niin merkittävä osa tehdään siellä. Se oli tietyllä tavalla aika hankala prosessi, jos se strategia tehtiin, että päätetään laajentua siihen taas meidän 4 vuotta ennen kuin me saatiin toiminnat käyntiin. Pääkaupunkiseudulla pääsee kyllä rakentamaan, mutta se on merkittävästi haasteellisempaa ja aika erilainen maailma kuin täällä. Ja nyt ollaan kasvettu sellaiseen kokoluokkaan, että me pyöritään siellä 80 ja 100 miljoonan välissä liikevaihdossa. Toivakan kauppiassuvulle on ollut tyypillistä, että osallistutaan monin tavoin oman alueen kehittämiseen. Aatu Toivakka toimi aikanaan muun muassa Mikkelin kaupunginvaltuuston jäsenenä yli 20 vuotta. Hänen poikansa Matti vaikutti hänkin Mikkelin kaupunginvaltuustossa 20 vuotta ja oli kaupunginhallituksen jäsen 2 otteeseen 1970-luvulla. Lenita Toivakka puolestaan on toiminut aktiivisesti sekä paikallis- että valtakunnan politiikassa. Toivakat ovat olleet näkyviä vaikuttajia myös K-ryhmässä. Matti Toivakka toimi Keskon hallintoneuvoston puheenjohtajana lähes koko 80-luvun, kun Kesko oli Suomen suurin pörssiyhtiö. Myös Jukka ja Heikki Toivakka ovat toimineet K-ryhmän luottamustehtävissä. Jukka Toivakka toimi CM-ketjun puheenjohtajana ja vuonna 2000 hänet valittiin pörssiyhtiö Keskon ensimmäiseen ulkopuolisista jäsenistä muodostettuun hallitukseen. Heikki Toivakka puolestaan oli K-Supermarket-ketjun johtokunnan jäsenenä lähes 10 vuotta ja 5 vuotta ketjun markkinointitoimikunnan puheenjohtajana. Veljesten toimittajataustainen sisko Tiina Toivakka työskenteli vuosia K-ryhmän viestinnässä Helsingissä toimittaen kauppaketjun asiakas- ja sidosryhmäjulkaisuja. Mikkelin muutettuaan hän toimitti äiti Irman jälkeen perheyrityksen henkilökuntalehteä. Veljekset ovat olleet aktiivisia vaikuttajia myös valtakunnallisissa urheilujärjestöissä. Jukka Toivakka kuuluu Jääkiekkoliiton hallitukseen ja on ollut liiton varapuheenjohtajana vuodesta 2015. Heikki Toivakka on toiminut aktiivisesti Alppihiidon valtakunnallisen lajiliiton hallituksessa ja toimi sen puheenjohtajana 2010-luvulla. Meidän perheyrityksen arvoihin on kuulunut myöskin aina se, että me halutaan olla aktiivinen osa sitä yhteiskuntaa ja missä me vaikutetaan ja missä me eletään. Ja siihen on liittynyt tietysti poliittista vaikuttamista, mutta myös vaikuttamista esimerkiksi paikalliseen urheiluelämään ja kulttuuriin. Ja me ollaan oltu tukemassa musiikkijuhlia, balettijuhlia. Toivakan suvussa oli aina pidetty hyvää huolta henkilökunnasta. Oli myöskin huolehdittu ympäröivästä yhteiskunnasta, oltu vastuullisia, niin sitä työtä me haluttiin jatkaa. Niin kuin perheyritys parhaimmillaan on mun mielestä sitä, mitä niin kuin Toivakan yritys edusti. Eli kannetaan laajempaa vastuuta yhteiskunnasta. Ja sen mä opin siellä erityisesti.